Miina, kerjäät sie? Kerjäät sie, Miina? Sie tiedät, Miina, että se on kielletty. Miksi sie kerjäät? Miina, miksi sie kerjäät? Miksi ne näytät tuolta? Miksi ne näytät tuolta, kun mie läksytän sinua? Miina, sie kerjäät. Siinä on mun karkit. Karkit, joita Miinakin haluaisi. Miina kattoo vaan niitä. Ehkä se oikein nätisti hymyilisi, niin ehkä se sais yhden. Vai mitä? Ehkä se sais yhden. Miina, ei kerjää. Ei. Ei kerjää. Hyi Miina, hyi. Hyi. Ja uskomaton. Täällä mä vaan istun.